Elikkä me ollaan nyt Olkiluodon saarella Eurajoella. Tässä näkyy noin Olkiluodon ydinvoimalat. Siinä on ykkönen ja kakkonen. Meillä on täällä haastattelussa ydinvoima-aktivisti Arto Lauri. Jos mä oon ymmärtänyt oikein, sä oot ollut ilmeisesti joskus ydinvoima-alalla töissä. Kerrotko hieman työtaustastasi? Joo, mä olin 30 vuotta, että mä menin siinä 77, siinä vaiheessa kun noita vielä rakennettiin. Ja mulla oli semmoinen systeemi, että mä olin niin kuin sähköasentajaksi, mä tulin sinne töihin ja sitten meitä ruvettiin perehdyttämään ja kouluttamaan siihen systeemiin. Ja mä olin esimerkiksi Aseatomin niin kuin laitos perehdyttämiskoulutuksessa yli vuoden ja sitten TVO opetti meitä kaikennäköisiä näitä systeemeitä. Mä olin sähköpuolelta oli niin kuin tässä relekoistosysteemissä, eli mä hallitin kaikki nämä tuhannet yksityiset, tai sanotaan niin sadat relejärjestelmät, turvajärjestelmät, sekä Olkiluoto ykkösellä että Olkiluoto kakkosella. Ja sieltä niin mä olin siinä hommassa niin kuin kymmenkunta vuotta, ja sieltä mä siirryin tähän kulunvalvontajärjestelmään. Mä olin siellä ollut, niin kuin, meitä oli ainoastaan kolme kaveria tuhannesta, melkein tuhannesta, kun siihen systeemiin niin kuin ajettiin sisälle. Selvä. Miten susta tuli ydinvoimaa vastustava kansalaisaktivisti? No juu, se on semmoinen, että niin, se oli yksi semmoinen kaveri, se oli 35 vuorikäinen kaveri, kun oli kova atomivoiman kannattaja siitä, että, ja hän tuli yhtäkkiä sanomaan mulle, että me tavataan nyt viimeisten kerran, ja hän sitten sanoi, että hän oli vuoden aikana saanut 30 perätysten leukemia, ja nyt näyttää, että nyt lähtee henki. Ja mä olen menettänyt näitä työntekijöitä, niin niitä menee sillä tavalla, että työkaverita systemaattisesti ennen eläkeikä, niin niitä menee ihan siis kymmenittäin jatkuvasti. Eli mä olen satoja työkaverita menettänyt tästä. Ja se on niin kuin nämä kaikkinensa, niin ne on aukaissut mun silmät tässä systeemissä. Mä olen ikään kuin oppinut tähän systeemiin. Aivan. Kuuluuko sun mielestä ydinvoima menneisyyteen? Mitkä on niin kuin ydinvoiman riskit? Ydinvoima on ehdottomasta menneisyyttä, se kuuluu siihen 40-luvun sotatekniikkaan. Se on ihan puhdasta sotatekniikkaa. Siinä ei ole niin minkäännäköistä positiivista systeemiä. Aseatomi on meille silloin opettaja, että ydinvoimateollisuus on alue, missä koko energiatase ei ole koskaan ollut positiivinen. Ja 2008 eteenpäin se oli jo 5 kertaa energianegatiivinen. Aivan. Ja riskeistä mä nyt sanoisin, että esimerkiksi tämä ydinjäte on semmoinen, että jokainen tuotettu ydinvoimainen kilowattitunti kasautui meidän biodiversiteettiin ja muuttaa kriittiseksi massaksi koko ajan tätä ympäristöä, missä me ollaan. Se tulee tappamaan 100% varmasti käyttäjänsä. Einstein jo sanoi tämä ihan yksilöllisesti. Aivan. Oletko sinä sun aktivistiuralla niin kuin kohdannut sensuuria? Tai miten Suomessa niin kuin suhtaudutaan ydinvoiman vastaiseen kritiikkiin? Siis eihän tässä ala mitään muuta olekaan kuin sensuuria. Eli heti kun mä aloitin tätä systeemiä, niin mulle lähti sisäministeriön puhelilla tuolla kokoinen kirjoitus, että kaikki mitä sä näet, mitä sä kuulet, mitä sä saat selville, niin kaikki on salasta materiaalia, mistä sä koskaan puhua, kenellekä sä saat sanoa yhtikäs mitään. Siis, ja huomas, se oli suoraan alistettu sisäministeriölle, Supon alaisuudessa. Joo, eli ilmeisesti, onko sulla jotain muita esimerkkejä? Niitä sä haluaisit kertoa tällaisesta niin kuin sensuurista tai? Joo, siis sanotaan, että mähän olen niin kuin Suomen bannatuin ihminen, että kun mä olen näistä esimerkiksi netissä julkaissut, niin siellä on siis 100 määrin foorumissa. Mulla on koko aika niin kuin tusinan verran erikoispoliisia. No, Vuojolla toimii erikoispoliisiryhmä, tämä Supon karhuryhmä, minkä ainoa tehtävä on käytännössä pannata mun ulos kaikista mahdollisista mahdottomista paikoista, lehdestä, TV:stä, joka puolelta. Yksi hyvä esimerkki, tuo kaverit otti silloin ensimmäisen kerran, kun laitos tarttasi semmoinen peittosotukuva, missä näkyy mustavalkoisessa kuvassa, katso semmoinen, miten se vuotaa sitä neutronivuotaa se systeemi. Kaverit pistettiin riviin 12 kaveria ja sanoivat, että jos yksikin kuvaa, niin se on aina automaattisesti Supolle ja tuomiot päälle. Ja irtisanota ja niin edelleen. No, tämä oli ensimmäinen, ja tämä tapahtui jo 78, siellä ihan syksyn korvaa. Tänäkään päivänä sitä ytimekästä, missä pojan jokaisivat sen kuvaa, niin sitä ei kuulemma saa mistään. Se sensuroitin kautta, se on Turun yliopisto, se on, siis Turut, Helsinki, kaikki Tampere, kaikki käytty läpi, sitä ei löydy mistään. Mä olen sen nähnyt vaan sen kuvaa. Ja se on ytimekäs, mikä julkaisi ihan virallisesti, ja kuvittele, kato, nyt niitä on sitten aika 78, ja edelleenkä sitä ei saa mistään. Joo. Mitä mieltä sä oot Suomen säteilyturvakeskuksesta, eli STUKista? Antaako sun mielestä STUK niin kuin meille suomalaisille asianmukaista tietoa ydinvoimahaitoista sekä vaaroista? Just joo, Lahtari Laaksonihan on yksi
pahimpia petoja, mitä Suomen maaperä tällä hetkellä irti on. Eli mikä materiaali, mitä ydinvoimateollisuus ei antaa julkisuuteen. Niin mä oppisin se jo TV-osa. TV on valehtelee siis jo periaatteestakin. Että jos sä kysy, että minkä värisiä laitoksia, niin sitäkään ei voi rehellisesti sanoa. Mm. Eli siinä on aina se periaate, että koko ajan annetaan väärää tietoa ja ihmisille ei saa missään tapauksessa muodostua minkäännäköistä käsitystä, mitä täällä tapahtuu. Aivan. No siirrytään puhumaan tuosta Fukushiman ydinonnettomuudessa. Eli mä oon itse lukenut joistain lähteistä, että kyse on niinku ihmiskunnan pahimmasta ydinkatastrofissa koskaan, ja nyt puhutaan niinku jopa 1000 kertaa pahimmasta onnettomuudesta kuin Tšernobyl. Pitääkö nämä väitteet sun mielestä paikkaansa? Joo, se on aika hyvä kuvaava juttu. Sä sanoisit, että mä olen nimittäin lukenut semmoinen kaveri, mikä mittasi Japanista tuoruista autoitteen ilman suorittamista näitä todennäköisyyksiä, kuinka paljon siellä on radioaktiivista ainetta ilmassa. Ja hän sanoi, se oli semmoinen Japanissa asuva kaveri, ja hän ilmoitti sitä, että niin heidän mittausten mukaan puhutaan 300 kertaa Hiroshima, siis Tšernobyliä suuremmasta tuhosta, ja sanoi, että se on hyvin alakantissa mitattu, ja mä laskin juuri sitä 300-1000 kertaa suurin piirtein. Eli aivan omassa luokassa puhutaan. Joo. Tietyt yksityishenkilöt on mitannut tämän onnettomuuden jälkeen täällä Suomessa jopa 350-kertaisia säteilyarvoja. Miten niin kuin tämä Fukushima-onnettomuus vaikuttaa meihin, jotka asutaan Suomessa? Et yltääkö se säteily tänne asti? Kyllä mä olen kuullut, siis mulla ei henkilökohtaisesti ole kovinkaan paljon tietoja, että hyvin kuvaava asia, että esimerkiksi niin kuin Vesalta mä olen kuullut niin kuin tätä Loviisasta päin ja sitten tätä niin kuin Pori-alueelta, että mä olen kuullut, niin se nousi selvästi se käyrä, mutta siellä on tämmöisiä, mitä mä olin niin kuin kuullut, niin 150% nousuprosentteja, eli se nousi niin kuin selvästi siinä ylöspäin, mutta ei se noussut semmoisessa suhteessa kuin Tšernobyl, juuri sen takia, kun se pyöri koko maapallon ympäristö. Aivan. Mutta se on, jos ajatellaan, niin ajatellaan tavallaan, että niinku Suomen siis maapallon puhtaamassa paikassa nousu on 50%, niin sen tietää, että se on siellä Fukushiman puolella siellä, niin se on aivan hirveä nousuprosentti. Aivan. Stuk on ilmoittanut, että säteilypitoisuudet Suomessa ja muualla Euroopassa on niin pieniä, ettei ne ole edellyttänyt mitään suojelutoimenpiteitä. Onko sun mielestä asia näin? Tšernobylissä teki semmoinen venäläinen tutkija tästä siis tutkimuksia, ja hän määritteli tämä asia niin, että yksi ainoan plutoniumatomi sisään elimistön vedettynä tappaa kantajan. Se ainoa kriteeri oli vaan se, että koska se tappaa, eli hiukan sitä aikamääristä. Niin sen ymmärtää, että nyt katso, kun siellä palavat reaktorit, niin siellä on todennäköisesti, niin kuin puhutaan, siis siellä on 4 kappaletta 100 tonnin siis sisältäneet uranilastit purettu, poltettu ilmakehään. Aivan. Tšernobylissä oli 800 kiloa. Joo. Miten, olisiko sun mielestä näiden virallisten tahojen pitänyt toimia jotenkin eri tavalla tämän Fukushima-tilanteen jälkeen, kun ne on toiminut? Et, olisiko meitä niin kuin pitänyt varoittaa tai onko se niin kuin kyse siitä, ettei meissä haluta lietsoa sit paniikkia? Ei, kyllä tämä saa niin kuin ihan suoraan, että kuinka paljon siis Stuki saa lahjusrahaa ja sen mukaan toimitaan. Eli siinä on ihan kylmästi tämmöinen systeemi, että tuohon ihmisillä oli, siis tämähän nyt näkee, Japanissa olisi tarvitse heti tehdä tämä laajamittainen tämä evakointi. Se olisi todennäköisesti koko saaren tarvitse evakuoida. Sitten olisi tarvitse nämä ruokastandardit, kato, nehän nostettiin heti Suomessakin 20 kertaa sitten arvoa. Amerikassa nostettiin tuhansissa kerroissa. Siis siinä on tehty kaikki mahdolliset ja mahdottomat virheet, mutta ne tekee sen tahallas, eli siinä on tarkoitus taas ajaa jotakin semmoista systeemiä, että jos ne muutama miljoona ihminen. Tuossa on laskettu, että Tšernobylissä on kuollut tällä hetkellä 1 000 000 ihmistä, ja sanotaan, että jos tämä on 300 kertaa suurempi, 1000 kertaa suurempi, niin me voidaan laskea, että se menetetään Euroopan kokoinen väestömäärä, tämä Fukushima. Ja niistä olisi varmaan voitu iso osa välttääkin sillä, että olisi jotakin tehty, jotakin konkreettista siihen systeemiin. Aivan. Viimeisenä kysymyksenä mä haluaisin kysyä, että onko Suomessa sit meillä niinku säteilyvaara tällä hetkellä? Ja miten niinku